Morjesta, morjesta, tässä on Korreli. Nyt pelataan, tai ei pelata, mutta esittelen tätä Adventure Quest 3D teille paremmin. Vaikka tää on vielä pre-beta vaihe, mutta esittelen nyt kuitenkin. Eli tosiaankin, tämä peli tuli siis Steamiin viime yönä, tai eilen, en ole ihan varma, mutta viime yönä minä näin sähköpostissani viestin, että minä saan lunastaa sen koodin tähän Early Accessiin. Access-version ainakin. Tai no, minä backersit sain ton Early Accessin ja mä nyt on täällä Adventure Quest 3D:ssä ja mä luulen, että AQV tuun pelaamaan tosi vähän sitten, että tää on paljon parempi. Ja tää on todella hyvin, tää pyörii ainakin omalla koneellani todella hyvin. Ainakin tällä fullscreenillä, ja fullscreenillähän mä pelaankin tämmöistä peliä yleensä. Haluan pelata mieluummin. Tietysti voin pelata myös ikkunassakin. Riippuu mitä mä teen. Okei. Hehe, voi. Tässä on enemmänkin näitä emoteja, mutta mä en muista niitä. Katsotaan sitten ensimmäisenä, että mitäs tässä on, mitäs täällä kaikkea on sitten tässä ensinnäkin. Ja no, näitä nyt katsotaan nopeasti vaan, täällä ei mitään ihmeellistä, koska tää on väkeyselle tarkoitettu tää kauppa. Tämä Alpha Knight, tietyn nämä tavarat. Sitten otin tosta noin mitä voin. Tai mitä kannatti. Semmoista statsit on tän näköiset. Ihan ok. Tällä hetkellä taitaa olla vielä pelin paras kypärä päässä. Ja sitten pelin paras ase pitäisi olla. Niitä nerfattiin. Tuo dotkihan oli alun perin 50, mutta en mä tätä paljon käyttänyt. Tätä. Tai siis en mä tätä paljon pelannut sen jälkeen sitten kun mä sain tän kypärän ja ase. Halusin vaan. Okei, ja mulla tosiaankin on tää sitten tämä Classim Alpha, ei Alpha vaan Guardian, taisiko se olla, miten tästä pääsi tonne. No tässä on inventori, että on laitettu erikseen nää. Niin joo, täällä on erikseen laitettu Classit. Tää on Guardian Classim, mulla on tällä hetkellä käytössä, täällä on tämmöset. Warrior Make, Warrior aika hyvä tässä pelissä. Mutta käytän Guardiania tällä hetkellä. Sain sun pitää katsoa käyttää jotain muutakin Classia. Ja sitten Exit game, lockout ja teleporttu tää teleporttaa tuonne kaupunkiin sitten. Voimme se näyttää tietysti tästä tällä elementti tänne. Näin. Ikään. Sitten quest lock tässä ja en tiedä onko näihin jotain shortcut key-nappuloita sitten, mutta settiksi tuota täällä. Täältä voi laittaa bloomia, jos tykkää bloomista. Kirkastu, kuten huomaatte ehkä. Nää hohtaa tällä enemmän. Itse en tykkää oikein käyttää bloomia. Tekeihän se pelissä tietysti ehkä mahdollisesti vähän hienomman näköisen, mutta enpä mä sitä tarvitse. Ota sen pois. Kun ei se, en tykkää siitä oikein. Ja ja bloomia kannattaa käyttää muuten kuin huonoilla koneilla. Tää nyt ei ole niin huono, ettei tää jaksaisi, mutta se nyt, sitä nyt en suosittele käyttää ihan. Se kannattaa olla pois päältä, jos on huono kone. Musiikin otin pois, äänet saa olla päällä. En tiedä mikä toi on, en testaile. En ole testannutkaan. Tästä voi muuttaa grafiikkaa sitten ja mä pidän vitosella, ihan hyvä. Täältä voi muuttaa resoluutioita. Itse käytän tätä, tää on mulle paras. Ja nyt noita kokeilin kanssa, mutta siitä tuli sen törkeän näköinen ja kyllä mä käytän tätä. En mä niitten kanssa ala nyt pelleilemään, kun ei tarvi. Se sijaankin ja niin kuin Adventure Quest Worldsista tuttu, niin ykkösessä käyttää autoatakkia ja kakkosessa sitten käyttää noita. Niitä ei pysty käyttämään muuten näitä kakkosta, kolmosta ja nelosta. Eli tässä näkyy numerotkin. Niitä ei voi käyttää, koska ei ole vihollista. Tätä voi käyttää, koska tämä vaikuttaa mun ukkeliin itseensä, niin se toimii. Mikas näin? Ai jäi, toi äänjätti korviin älyttömästi. Mä en ymmärrä miksi toi. Mulla on melkein ihan minimillä tämä. Nehän ei se ollutkaan minimillä lähes, kun mä olin vahingossa suurentanut sitä. Anyways. Mä en tiedä mitä tää on tarkalleen, mutta tekee tää taito. Siis sanotaan vaan. Your guardian's calling protects those around you. Mä en tiedä mitä se tekee. Okei, mutta netistä näkee, jos haluaa katsoa. Spaceista hyppää jännästi.
No, en tiedä, kun painaa pystyy kirjoittamaan. Hello, I'm Corel YouTuber. Ja näin. Sitten mennäänkin tonne Join Doomwood Graveyard. Mennään sinne, mä menen tappamaan sitä bossia, tai en mä nyt vielä sitä bossia tapaa, mutta tapetaan nyt vaikka noita aluksi. Nää on aggressiivisia, kai. Ja tapista varmaan valitsee vihollisen. Jep, se vaihtaa vihollista tapista. Se on ihan hienoa, että se tekee tollaan. Ja sitten hyökkää automaattisesti. No kiva. Tää on vähän... No kakkosta voi hakata oikein kunnolla. Ihan mukavat häli tuli siellä. Mä en tiedä oikein miten tää toimii tämä healaus. Anteeksi, tää on manan tuleminen. Hei katsotaan kyllä automaattista kaskisken tappelu. Näyttävästi. Silloin yhdessä vaiheessa niin sitä ei oikein tullut millään takas. All right. Sitten. Aika leimin näköistä tätä tappelua kyllä, mutta ei sille voi mitään, se on ihan hieno. Kuitenkin. Tuo vähän tästä hidasta temposta. Jaha, kaikkein puva. Kakkosen. Mä olisin ihan tietää mihin asti tää takkaa. Tää ei varmaan ihan loputtomiin tääkin takkaa kuitenkaan. Ja tästä voi vetää sitä vaikka tänne. Mulla ei niinku ole mitään kärryä, mihin asti noin tällaista takkaa. Lukeeksi yhtään? Ei lue mitään. Yritetään se sun kiitos yleensä. Nyt tuli yksi. Toina. Nyt ei tule yhtään mitään enää. No, ja katos. Enkä mä tiedä edes katoksen sitten, kun se näkee tappelussa. Tolle mä en varmaan pärjää, mutta mä sitä voisin kokeilla tappaa. Silti. Mun piti näyttää kyllä jotain muuta ensiksi täältä. No inventori on tän näköinen. Siellä on mun tavarat, Alpha Knight Armoria, Warlord's Mace ja kaiken näköistä. Voi myydä sitten, että poistaa tosta. Tuttua Adventure Quest Wordsista. Nämä. Jahas. Vois kokeilla tappaa tota. Mitä tapellut koskaan tätä vastaan yksi. Hienosti tää kääntyy tää kamera. Ja sit kun liikkuu, niin tää kamera... Eiks tää kamera pitää automaattisesti jo? Ei. Kamera kääntyy automaattisesti tolle. Okei, mä käytän kimppuun. Mä tuun varmaan kuolemaan, mutta oh well. You only die once. Joo, se iskee kyllä sen verran, että ei mulla mitään chanssia, että... Ripperro. Mä kuolen seuraavasti, eikö kuolekin? Joo. Mä en olis mennyt katsoa se healtti äsken, että kuinka paljon se... Vähän paha vastus kyllä. Vois kokeilla kyllä uudestaan. Tää on tyhmä tämä. Muistan mielestäni tota... Noita saat kokonaan noita... Sori, anteeksi kielen käyttö. Saisi ottaa kokonaan pois näiltä pakereilta tämä typerän. Tämän kuntilume. On se ihan hienoa. Ei se nyt tietysti haittaa, jos semmoinen tulee. On se tuttu Adventure Quest Wordsista sekin. Varjoit on hienot, kuten näette, varjojakin on tässä. Pystyy zoomaamaankin ja... Varjo näkyy, aika hieno tuo varjo. Ottaen huomioon tämän pelin, että... Ne ihan hyvin onnistunut tämän varjon tekemään ihan hänellä omasta mielestäni ainakin. Yllättäen hyvin. No käydään kimppuun. Mä tapaan sut ja ehkä itsenikin tässä. Mä pystyn oikeasti ehkä voittamaan sitä. Huom ehkä. Hei, oliks tän tarkoitus healata mua? Mä en nimittäin mielestäni saa yhtään healattua. Nyt oli joku... Nyt tapahtui jotain, mitä mä en itsekään oikein ymmärtä. Mitä ihmettä vaan? Sais mä healttia mukaan. No, väärään suuntaan taas. Tää on tyhmästi. No mä kokeilen tappaa tää. Mä muistan, kun mä en pärjinnyt tällekään alun perin. Yksi. Enkä pärjää varmaan. No nyt se ehkä on vähän helpompi, mutta... Joo, ne peidaa ton jälkeen. Tässä on aika tällä hetkellä kuraa, kun on aika vaikea tappaa noin bossia.
No, en mä tiedä, että pohjaa kohta mitenkään. Tuohon katsoen. Mana lopussa! Onko sun pakko kiittää muuhun? Mä oon aika kuollut jätkäjä. Ripperoni. Pärjääks ihan varmasti? Sanon, että mä hyly tonne alkuun. Niin. Tää on niin väärin. Missä hemmetissä? Ja tonne on sitten älyttömän pitkä matka, voin sanoa. Ei siinä tiedä älyttömän on, mutta... Jos mä nyt muistan, että mistä tonne mentiin. Mä muistan, kun näin skeletoitkin oli melkein mahdottomuus tappaa. Nää... Jaha. Mä en ymmärrä tuon ongelman. Pystyykö tässä katsoa statseja tai tavaroita? Tuossa on Char Info. En ymmärrä. Mä varmaan ehkä Makella pärjäsi paremmin. En mä tiedä, jos Make ei pysty hialaamaan, niin en mä usko, että jotain. Kävi hyvä tuuri. Tää vitonen mahtaa tehdä. Ei, ei, ketä se tekee, mitä ne tekee. Eikö tossa yhtään mitään tietoa? Ei voi oikein tätä kolmosta käyttää, ku... Muuten puoleen. Kahdestaan pärjää ihan... Ihan hyvin, että mä et oo kolmosta liittyy käyttää. Ihan manaakin loppuu sopivasti. Mitä sieltä tuli? Paskaa. Se oli 12 levelin kanssa. Joo. Semmosta. Tosiaankin. Tää pelihän on siis poistunut. Hei, tossa näkyy paljon paremmin muuta varjo. Tää pelihän on siis... Tätä ei tuu... Tai tää niinku lähtee kokonaan... Tää Unito-versio pois. Mä en tiedä lähtikö se, en oo ihan varma, mutta... No. Lähtee tai lähti. Joka tapauksessa. Koitellaan valittaa. En ymmärrä mistä ne... Mistä tässä nyt on kyse, mutta... Mennään sitten viimeiseen paikkaan, niin kun lopetetaan tää video. Mennään katsomaan tätä bossia. Ei tätä bossia. Aita viimeistä bossia, ihan viimeistä bossia, se oli kamala. No onneksi en ole yksin. I'm not alone. En mä puhu tästä bossista, mut... En mä kyllä tätä bossia mene tappumaan, kun mä pystyn. Tää olis vähän kavereita. Tää klassi on oikeesti tämä... Guardian. No okei, okay, mä en nyt tykännyt Guardianista kyllä Adventure Quest Worlds, mutta... Tää on kyllä aika sukka klassi tässä omasta mielestäni. Tää on vähän... Toivottavasti se Alpha Pirate on parempi. Toivon mukaan. En ole tästä oikein välittänyt, koska mä tykkään magiastakin enemmän kuin tästä. Mutta eipä se merkitystä, millä mä nyt pelaan, kun mä oon tehnyt tavallaan voitavan. Ihan ainoa mitä mä voin nyt tehdä on oikeastaan kirjata rahaa. Sitten mä nyt sitäkään tarvin. Hienoa, kun toi huutaa koko ajan tappiin. It's ready to use. Kyllä sen tiedän. Ja tuli arkku. Yritetään, että painaa sitä arkkua, kun ne ukkelit on tiellä. Joo. Eiköhän tässä ollut oikeastaan kaikki sitten. Ei tässä enempää oikeastaan näytettävää olekaan omasta mielestäni. Tän tärkeetä. No. Joo. Tämmönen tää sit on. Hyvä peli. Kiitos kun katsoitte. Gorelli lopettaa tähän.